Mä pikkasen muutin tätä mun otsikkoa, koska mä näen, että sen sijaan, että puhutaan pelkästään siitä, mitä pitäisi tehdä paljon tarvitsevia palveluita tarvitsevilla vanhuksille, niin kannattaa aina miettiä myös järjestelmän näkökulmaa, millaisten niin kuin reunaehtojen puitteissa elätään. Ihan lyhyesti itsestäni edustan firmaa nimeltä Nordic Healthcare Group, NHG. Ollaan tämmöinen sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämiseen erikoistunut asiantuntijapalveluyritys, noin 60 hengen yritys. Meillä on useampia liiketoiminta-alueita, johdon konsultointi, tehdään tämmöistä vertaiskehittämispalvelua vähän eri näkökulmasta kuin mitä THL:ssä tehdään, eli enemmän tämmöistä niin kuin toiminnallisesta palvelutuotantoon liittyvästä näkökulmasta. Sitten meillä on myös tämä kuntamaisema, missä on vähän talousohjausta ja uusimpana liiketoiminta-alueena, mikä ei tässä näy, on sitten tämmöinen, niin kuin sanotaanko, aika käytännönläheinen tutkimus. Ihan esimerkkejä projekteista on ollut ilo ja kunnia olla mukana tosi monessa tämmöisessä keskitetyn neuvonnan ja palvelusohjausyksikön suunnittelussa ja toimeenpanemisessa ja erinäisissä kotihoidon kehittämiskeisseissä. Ja se, mitä Pasi mainitsi, tämä hoitoketjut ja näin, niin hoitoketjujen kehittämisessä. Esitys koostuu oikeastaan kolmesta eri aiheesta tai asiasta. Ensin niin taustaksi vähän tätä problematiikkaa, mitä Pasi itse asiassa jo toi esille, eli hyvin harva asukas kerryttää valtaosan kustannuksista. Ja puhun hetken siitä, että mitä kaikkea siihen liittyy. Minkä takia suurkuluttajan, palvelukuluttajan hallinta on niin tärkeää. Sen jälkeen niin ajattelin maalata tämmöistä vähän niin kuin yleiskuvaa siitä, että miten tähän valtavaan haasteeseen voisi vastata. Ja lopuksi niin keskustella sitten vähän erityyppisistä tai antaa esimerkkejä siitä, että mitä voisi tehdä käytännössä. Ja ideana tässä on nyt se, että tämä toimisi vähän semmoisena introna myös niille asioille, mitä varmasti tullaan sitten niin kuin tarkastelemaan tarkemmin iltapäivän aikana. Että muun muassa niin Ismo Rautiainen Lahdesta niin puhuu varmasti, tai partamies, puhuu keskitystä neuvonnasta ja palveluohjauksesta sitten enemmän. Kuinka moni on nähnyt tätä kuvaa? Eli 10% väestöstä niin kerryttää 90% kustannuksista. Tämä on esimerkki Oulusta. Kiitos Anna Haveriselle. Näin se todellakin on. No ensinnäkin, niin miksi tämä on tärkeä asia? No jos me ajatellaan, että tässä on nyt kaikki sote-kustannukset. Ja itse asiassa tämä dynamiikka näyttää pikkasen erilaiselta, jos lisätään vielä Kelan ja työterveydenhuollon kustannukset. Silloin se on 10%, joka kerryttää 74% kustannuksista. Mutta mä ajattelin nyt keskittyä tänään niin kuin kunnan näkökulmaan. No ensinnäkin, niin jos mietitään, että mihin meidän kehityspanokset pitäisi kohdentaa, niin siinä, missä on suurimmat kulut, on myös suurin potentiaali. Voi ajatella myös niin, että vaikka saataisiin tämä 90% väestön palvelut ilmaiseksi, niin säästetään silti vain se 10% näissä sote-kuluissa, vähän kärjistäen. Ja tiedetään, että kuitenkin ne on melkoiset kustannuspaineet tällä hetkellä. No sitten jos me siirrytään siihen palvelua tai eniten palveluita tarvitsevaa luokkaan, niin ensinnäkin niin se, mitä tietenkin pitäisi tehdä ja osata tehdä, on tunnistaa, ketkä nämä on. Segmentoida nämä asiakkaat tämän sisällä ja miettiä, että mitkä palvelut ne tarvitsee. Toinen asia on tietenkin se, että kun puhuttiin integraatiosta ja varsinkin nyt tämmöisestä niin kuin toiminnallisesta integraation näkökulmasta, niin pitäisi pystyä hallitsemaan ja koordinoimaan näiden asiakkaiden palvelukokonaisuuksia ja hoitoketjuja. Eli halutaan tietenkin varmistaa, että näillä asiakkailla niin palvelun käyttö pysyisi mahdollisimman alhaisena ja että mahdollisuuksien mukaan niin saataisiin heidät jopa siirtymään pois tuosta kalliimmasta luokasta. Totuushan on se, että on paljon semmoisia hyvin sairaita ihmisiä, että kun kerran on jouduttu tuohon palvelu- tai luokkaan, niin se on vaikea päästä pois. Mutta se ei tarkoita sitä, että ei osaisi semmoisia, kehen kannattaisi panostaa, jotta saataisiin heidät siirtymään pois. Ja tietenkin se niin kuin kolmas pointti tässä on se, että
pitäisi keksiä ne keinot, millä voidaan ennaltaehkäistä sitten tämä muu 90% väestöstä joutumasta siihen kalliimpaan luokkaan. Mitä tulee sitten tähän integraatioon, niin se, tämä on hyvä aina muistaa se, että integraatiohan koskettaa ensisijaisesti sitten 10% väestöstä, ei 90%. Ja se johtuu ihan siitä, että 90% väestöstä käyttää suurin piirtein yhtä palvelua. Jos otetaan Kela ja työterveydenhuolto mukaan, niin on kaksi palvelua keskimäärin, kun se vastaava luku on 5 tässä keskimäärin tässä kalliimmassa ryhmässä. Eli siinä on hyvin moninainen joukko palveluita, palvelukokonaisuuksia, joiden sisältöä ja toimintaa pitäisi koordinoida ja hallita keskenään. Ketkäs nämä kalliit palvelut, niin kuin asiakkaat sitten on? Tässä on koettu nyt jakaa nämä käyttäjät erilaisiin ryhmiin siten, että saa olla edustettun vain yhdessä ryhmässä. Eli lähdetään, tässä nähdään, että ikäihmisten palvelut, vanhuspalveluasiakkaat muodostavat ylivoimaisesti suurimman ryhmän tästä eniten palvelua käyttävästä asiakasryhmästä. Nähdään, että kaikista asiakkaista niin 62% kustannuksista kohdentuu sosiaalipalvelujen asiakkaisiin ja oikeastaan vain 38% kustannukset kertyy sellaisista asiakkaista, jotka käy pelkästään terveyspalveluissa. Ja tämä on hyvä miettiä silloin, kun ajatellaan, että mikä tavallaan esimerkiksi erikoissairaanhoidon rooli tällä hetkellä on, kuinka paljon sitä painotetaan. Itse asiassa valtaosa kustannuksessa kertyy jossain aivan muualla. Okei, jos siirrytään eteenpäin ja tarkastelemaan hieman sitä, että mitä voisi sitten tehdä, niin minusta se on aina hyvä niin kuin aloittaa sillä, että koitetaan vähän strukturoida tätä pelikenttää, että mitä kaikkea tähän liittyy. No, jos voidaan sanoa, että varmaan STM:n tavoitteena on se, että ikäihmiset pystyvät elämään arvokkaasti ja mahdollisimman omatoimisesti kotona tai kodinomaisesti mahdollisimman pitkään, tai ei pelkästään STM, vaan meidän kaikkien tavoitteenamme. STM on ainakin kirjaama tavoite. mitä niin kuin tähän tavoitteeseen pääseminen vaatii? Mitä se edellyttää? Ja se voi ajatella näin, että on niin kuin pari asiaa, missä meidän pitää onnistua. Ensinnäkin niin meidän pitää saada oikeat palvelut kohdentumaan oikeille asiakkaille, eli suomeksi niin tehdään oikeita asioita. Ja se toinen asia on se, että palvelutuotannon pitää toimia, eli tehdään asiat oikein. Ja jos me lähdetään vähän niin kuin pilkkoamaan näitä sitten palasiin, niin lähdetään tietenkin palvelurakenteesta. Osittain poliittinen keskustelu, osittain tietoon tai terveystutkimukseen perustuvaa, mitä asioita meidän kannattaa tarjota väestölle, asukkaille. Ja tietenkin tähän liittyy myös se, toi kolmas sektori ja yksityiset, eli mitä kaikkea on tarjolla kunnissa. Tulevaisuudessa niin meidän ihan turha ajatella, että julkisella palvelutuotannon pitäisi kaikkia pystyä vastaamaan. Ja tämähän nyt varmasti eilisen jälkeen on vielä vahvistunut tämä valinnanvapauden mukaan tämä näkemys. Että varmasti tulevaisuudessa voi olla, että tämä dynamiikka on hyvinkin erilainen kuin tällä hetkellä. No, kun tiedetään, että mitä palveluita on tarjolla, niin siirrytään siihen valtavaan haasteeseen, mikä on se, että miten tätä palvelua tarjoamaa saa tai sitten niin kuin kohdennettua vastaamaan yksilöllisiä tarpeita. Ja tietenkin niin tässä taustallahan nyt ja voitte varmaan arvata, että mä tuun seuraavaksi alkaa puhumaan tuosta keskitystä neuvonnasta palveluohjauksesta ihan lyhyesti, mutta jos ensin iteroidaan, että mitä tämä niin kuin edellyttää, niin ensinkin se edellyttää kokonaisvaltaista ymmärrystä asiakkaan tilasta. Se edellyttää laaja-alaista osaamista, eli osataan tunnistaa ne asiakkaan tarpeet, jossa on tietynlainen
tutkinto tai näkemys taustalla, niin ehkä katsotaan myös asiakkaan tarpeita tietyn linssin läpi, ja silloin tämä monialaisuus on aika tärkeässä roolissa. Eli jotta saadaan varmasti kaikki tarpeet huomioitu. Ja sitten se viimeinen asia on ajantasainen tieto palvelutarjoamasta. Ja onhan se vaan niin, että jos neuvonta- ja palvelutarpeen arviointa, palveluohjausta tehdään jokaisessa yksittäisessä palvelussa, niin muun työn ohessa, niin on se aika vaikea nähdä, että pystyttäisiin pysymään oikeasti ajantasalla siitä, että mitä niin kun mahdollisuuksia siinä on niin kun kolmas sektorin puolella tai yksityisellä puolella. On aika vaikea hallita tätä yksityistä palveluntuottajaverkostoa. No sitten kun tiedetään, että mitä asiakkaalle tehdään, eli hoito- ja palvelusuunnitelma on laadittu, niin siirrytään jo palvelutuotannon puolelle ja silloin niin tietenkin se ensimmäinen kohta on se, että pitää toteuttaa se hoito- ja palvelusuunnitelma asiakaslähtöisesti ja tavoitteellisesti virheettömästi. Mutta toisaalta niin toiminnan pitää myös olla kustannustehokasta. Eli meillä on nämä taloudelliset reunaehdot ja reaalimaailma, missä elämme. No, näiden edellytykset sitten puolestaan on tietenkin ensin se, että meidän pitää turvata, että on riittävää osaamista siinä palvelutuotannossa. Ja ehkä myös se, että tällä voidaan puhua, niin kuin tällä mä tarkoitan aika monta eri asiaa, mutta esimerkiksi, että onko siellä se kuntouttava työote, toimitaanko tavoitteellisesti. Vai vain tehdä, tai osataanko vaan tehdä, vai ajatellaanko astetta pidemmälle. No sitten toinen asia on tietenkin se, että meidän pitää pystyä hyödyntämään resurssit täysimääräisesti ja joustavasti. Ja tässä samalla henkilöstön työhyvinvointi ja jaksamista pitää varjella. Muun muassa sen takia, että tiedetään, että tällä alalla ja erityisesti, jos katsotaan niin kuin kotihoitoa, niin sairauspoissaolothan on niin kuin todella korkealla tasolla. Ja näiden kustannukset on valtavat. Mutta onneksi tiedetään, että silloin, jos palvelutuotannon sujuvuutta saadaan kehittymään, niin yleensä tehostetaan samanaikaisesti tuottavuutta, laatua ja itse asiassa jaksamista. Kun puhutaan tästä tehdä oikeat asiat ja tehdä asiat oikein, niin näitä puhutaan myös kahdella muulla termillä. Voidaan puhua vaikuttavuudesta toisaalta ja toisaalta sitten tuottavuudesta ja laadusta. Ja silloin, jos näissä onnistutaan, niin kustannusvaikuttavuus paranee. Ja yksi sellainen pointti, mitä mä jo tässä vaiheessa haluan tuoda esille, että mun näkemys on se, että jotta me osattaisiin kehittää palvelutuotantoa oikeaan suuntaan toisaalta, ja toisaalta se, että jotta esimerkiksi valinnanvapauden tullessa voitaisiin kannustaa muita toimijoita kehittämään palvelutuotantoa oikeaan suuntaan, niin vaikuttavuuden mittaaminen on niin kuin todella tärkeässä asemassa. Ja yksi sellainen haaste on tietenkin, no vaikuttavuuden mittaamiseen liittyy vaikka mitä haasteita, mutta jos mä lainaan professori Martti Kekomäkeä, niin se mihin pitäisi päästä on tämmöinen niin kuin arkivaikuttavuus johtamisen tueksi. Esimerkiksi, kuinka paljon kotihoidon asiakkaat käyttää muita terveyspalveluita? Osa-optimoidaanko kokonaisuudetta? Keskitytään vain yhteen asiaan, vaan nähdäänkö sitä koko palikkaa ja niin poispäin. Ja valitettavasti tälläkin haasteena tai tällä hetkellä tietenkin toi tietosuojalaki ja tämmöiset asiat, mikä vähän aiheuttaa tenkkapuutta siinä taustalla. Et se on tietenkin semmoinen asia, että toivoisi, että tietosuojalaki niin kuin tulisi tälle vuosisadalle. Jos mennään muutamiin esimerkkeihin, niin tässä varmaan en kerkeä kovin monta muuta esitellään, mutta puhun tässä ihan avoisesti niin kuin muutamista. Eli jos me ajatellaan näin, että on tämä palvelurakennenäkökulma, sitten meillä on tämä kohdennusnäkökulma ja sitten viimeksi tämmöinen niin kuin laatu- ja tuottavuusnäkökulma, ensinnäkin hoito- ja palveluketjujen tämä kohdennusnäkökulmasta, niin keskitetty neuvonto- ja palveluohjaus. Se on varmasti, jos mietitään niitä yksittäisiä, oikeasti vaikuttavia malleja, mitä tällä hetkellä on,
niin se on ehdottomasti yksi ihan kärkiehdokkaista. Toinen asia, mistä Pasi mainitsi jo, eli tämä hoitoketjujen kehittäminen. On paljon esimerkkejä siitä, että kun tarkastellaan niitä asiakkaita, jotka ovat joutuneet ympärivuorokautisen palveluiden piiriin, niin huomataan, että taustalla on äärimmäisen monta erikoissairaanhoidon episodia. Ja ollaan tehty tämmöistä niin kuin analyysiä, missä selvisi, että kun tarkasteltiin niitä asiakkaita, jotka on siis joutunut ympärivuorokautisen palvelujen piiriin, niin erikoissairaanhoidon eri puolella, eri osastoilla olisi pitänyt hälytyskelloja niin kuin soida todella paljon aikaisemmin. Mutta se on hyvä esimerkki siitä, että yhteistä tätä ketjua tarkastellaan vaan niin kuin asiaa omasta näkökulmasta. Meillä on tämmöinen hyvin siiloutunut palvelutuotanto. Tausta on osittain siinä, että halutaan, on tämmöinen economy of scope, eli halutaan saada osaamiskeskittymiä, jolloin on vaikka tietyn erikoisalan lääkärit aina samassa paikassa ja näin. Ja se on tietenkin hyvä sen niin kuin osaamisen kasvattamisen näkökulmasta, mutta monisairaiden niin kuin asiakkaiden hoitamisen näkökulmasta äärimmäisen ongelmallista. Voisin näyttää ihan pari kuvaa tästä keskitystä neuvonnasta ja palveluohjauksesta ihan taustana. En koita, Ismo, käyttää ihan kaikkia sun slaideja, mutta tämä on esimerkki yhdestä kunnasta. Eli nähdään, että asiakas on tullut sisään, niin kuin palvelutarvetta on tunnistettu aika monessa eri paikassa. Siinä on osa on tullut kotihoidon kautta olla yhteydessä siihen, osa on tullut terveyskeskuksen kautta ja niin poispäin. Sitten kun on siirrytty tähän hoito- ja palvelutarpeen selvittämisvaiheeseen, niin samalla asiakkaalla on käynyt, odotas mitä tuossa tulee, 8 eri toimijaa arvioimassa asiakkaan tarvetta. No, tämähän tietenkin tarkoittaa ensinkin se, että on niin kuin 8 eri toimijaa niin kuin arvioimassa kriteerejä tai tulkitsemassa kunnan kriteerejä. Eli jos ajatellaan, että nämä samat sitten käy muidenkin luona, niin mitä enemmän kokkeja on niin kuin sopassa, niin sitä vähän vaikeampaa on turvata se tasalaatuisuus ja tasavertaisuus. Keskityssä neuvonnassa ja palveluohjauksessa ideana on tietenkin se yhden luukun periaate, eli on se yksi paikka, mihin voidaan olla yhteydessä, onko se sitten neuvonta ensin ja sitten tämmöinen laaja-alaisempi palvelutarpeen selvittäminen, palveluohjaus sen jälkeen. Asenne on se, että ei koskaan sanota asiakkaalle, että tämä ei kuulu minulle, vaan on yksi taho, joka pystyy järjestämään, räätälöimään ne palvelut asiakkaalle sopiviksi. Näin vältetään sitä, että asiakasta pompotetaan paikasta toiseen. Toinen asia, mitä haluaisin myös niin kuin korostaa tässä, että esimerkkinä taisi olla ensimmäinen tämmöinen julkisesti tuotettu keskitty neuvonta- ja palveluohjausyksikkö, missä oltiin mukana, oli Iisalmen alueella pilotti, ja nykyään se on siis koko Ylä-Savon sotessa Ohjuri-niminen yksikkö, ja sieltä ainakin kokemukset oli sellaiset, että tämä oli sen ensimmäisen hässäkän jälkeen, niin kotihoidosta tuli viestiä, että se oli huomattavasti helpottanut heidän työtä. He saivat niin kuin keskittyä ikään kuin ydintehtäväänsä, eikä hoitaa niin kuin vähän ohessa koko ajan sitä arviointia. Se ei tietenkään tarkoita sitä, ettei hoitaja, kun käy asiakkaan luona, aina tarvitse kuitenkin seurata sitä niin kuin tilannetta ja näin, mutta siellä se tehtiin niin, että keskitytty neuvonta- ja palveluohjaus tekee sen hoito- ja palvelusuunnitelman. Jos tapahtuu isompia muutoksia, niin he tulevat keskitystä neuvonnasta, palveluohjauksesta, ohjaurista taas uudelleen arvioimaan asiakkaan terveys. Tällä tavalla saadaan semmoista myös objektiivisuutta siihen. Se ei tietenkään tarkoita, että se omahoitaja ei voisi olla siinä mukana, että se omahoitajan tarve sitten arvioida ja seurata tilannetta yhtään vähenisi.
käytännön esimerkkejä. Tämä tulee Ikäpalo-hankkeesta, oli tämmöinen STM-rahoittama hanke. Tässä on, siinä oli Lahden ja Vantaan lisäksi myös Hämeenlinna ja Heinola, mutta tässä on pari niin kuin hyvin alustavaa tulosta siitä muutaman vuoden takaa. Eli nähtiin muun muassa, että Lahdessa merkittävä osa näistä ensi, jotka tuli niin kuin neuvontaa, eli ensikontakteista, niin peräti 86% oli semmoisia, jotka ei tullut kunnan palvelujen piiriin. Ja niistä, jotka sitten jatkettiin tähän palvelutarpeen selvittämisvaiheeseen, eli palveluohjaukseen, niin niistäkin niin vain noin puolet päätyi kunnan palvelujen piiriin. Ja ihan vastaavia lukuja sitten myös Vantaalta. Tämä on samanlainen käsitys ja samanlaisia kokemuksia myös muualta. Edelleen tuosta Ylä-Savon sotesta Ohjuri, kun aloitti toimintansa, niin siinä huomattiin heti, että kotihoitoon ohjautuvia uusia asiakkaiden määrä niin rupesi aika nopeasti laskemaan. Ainakin alkuun. Toki sen jälkeen varmaan on lähtenyt kasvamaan sitä mukaan, kun väestö ikääntyy. Toinen aihe myös, mitä voisin kertoa ihan käytännön kokemuksena, mitä kuulin Ylä-Savon sotesta tuossa syksyllä, kertoivat, että heillä oli ollut pelkästään Iisalmen alueella niin 55 SAS-asiakasta niin kuin odottamassa. Ja sen jälkeen, kun toimintaa keskitettiin, niin tällä hetkellä heillä on joku 5-15 SAS-asiakasta sitten jonossa koko kuntayhtymän, neljän kunnan alueella. Sitten mä haluaisin myös ottaa semmoisen, niin kuin, kun puhutaan omaishoidosta ja näin, niin puhua muutaman sanan, mitä se liittyy sitten tähän keskittyy neuvontaan ja palveluohjaukseen. Tämä on esimerkki Porvoosta, jossa huomattiin, tehtiin tämmöinen niin kuin tarkastelu, jossa nähtiin, että 20% omaishoidon asiakkaista on kalliimpia, kokonaiskustannukset on kalliimpia kuin tehostus on palveluasumisen asiakkailla. Ja peräti 44% on kalliimpia kokonaiskustannukset kuin kotihoidon asiakkailla. Ja tässä on toki sitten voi ajatella näin, että taustalla on muun muassa se, että niin kuin näillä asiakkailla on ollut äärimmäisen paljon, ne käyttää myös muita vanhuspalveluita ja sen lisäksi niin äärimmäisen paljon terveyspalveluita. Jos tästä karsii pois ne asiakkaat, jotka oikeasti sitten sen vuoden aikaa ovat siirtyneet ympärivuorokautisen hoidon piirille, ne, jotka oikeasti ovat pysyneet omaishoidon piirissä, niin tilanne pikkasen muuttuu, mutta silti puhutaan 10%, ei enää 20%. Ja minusta tässä niin kun, tämä pointti tässä on nyt se, että miten keskitty neuvontojen palveluohjaus sitten vastaa omaishoidettavien ja hoitajien niin kun tarpeisiin. Miten saadaan tämä kokonaiskoordinoituun, miten saadaan tuettua niin, että nämä asiakkaat ei juoksisi muita vanhuspalveluja asiakkaita enemmän erikoissairaanhoidossa, vuodeosastoilla ja päivystyksessä. Tässä on vähän lisätietoa kiinnostuneille, varmasti saatte tämän esityksen jälkeen. No yksi semmoinen tosi iso haaste tietenkin, jos mietitään nyt tätä perusproblematiikkaa, on se, että tiedetään, että pitäisi panostaa ennaltaehkäiseviin palveluihin, pitäisi panostaa kuntoutukseen, mutta varsinkin ennaltaehkäisevien palvelun osalta, niin se on tosi kallista antaa niitä kaikille. Meidän pitäisi pystyä niin kuin valitsemaan, että ketkä on ne, jotka voisi hyötyä siitä kaikesta eniten. Ja tähän liittyen niin Tampereella niin tehtiin tämmöinen kokeilu, otettiin iso data kaikesta terveyspalveluja ja sosiaalipalvelukäytöstä kotihoidon asiakkaalle ja tarkastettiin, että kuinka hyvin voitaisiko rakentaa semmoista mallia, joka pystyisi niin kuin ennustamaan, että mikä on se todennäköisyys, että asiakas joutuisi ympärivuorokautiseen palvelujen niin kuin piiriin seuraavan puolen vuoden aikana. Ja päästiin tällä niin kuin ensimmäisellä yrittämällä semmoiseen, että reilu niin kuin
pystyttiin tunnistamaan semmoisia asiakkaita, jotka niin kuin 50% todennäköisyydellä joutuvat sitten niin kuin raskaampiin palvelumuotoihin. Ja tämän perusteella sitten niin tehtiin tuommoinen ihan käytännön työkalu, millä pystytään niin kuin palveluohjauksessa tai kotihoidossa hyödyntämään. Ja ideana ehkä ei ole se, että tarvitsisi niin kuin lakata käyttämästä niin kuin aivojaan siinä niin kuin palvelujen kohdentamisessa, vaan ideana on se, että saataisiin lisää tukea näiden päätöksiin, että jos nyt näyttää siltä, että tämä on sellainen asiakas, joka ehkä saattaisi olla niin kuin ennaltaehkäisessä tai joidenkin kuntouttavien kevyempien toimenpiteiden niin kuin tarpeessa, niin kannattaako meidän panostaa siihen. Ja tätä työkalua nyt on ollut käytössä muutamissa kunnissa, Porvoossa, tässä oli porvoolaisiakin, ja kokemus siellä. Siihen tehtiin semmoinen ihan pieni kokeilu, että annettiin sairaanhoitajien tehdä se arvio, että ketkä ovat niin kuin tässä niin kuin suurimmassa riskiryhmässä. Sitten omahoitajat teki sen ja sitten kokeiltiin vielä tällä työkalulla. Ja ainakin niin kuin sairaanhoitajien ja tämän työkalun näkyvyys oli hyvin lähellä toisiaan. Mutta tätä nyt vielä kokeillaan ja useammassa kunnassa näin. Mutta ideana tässä nyt ei ole tätä työkalua, vaan idea on tämä, että tämän tyyppi suuntaista niin teknologian kehittyessä tätä asiaa voi ajatella näin. Ja minusta meidän kannattaa miettiä tämmöisiä niin kuin big datan mahdollisuuksia nimenomaan tämän tyyppisiin tarkoituksiin. Ihan aika tässä loppuu varmasti kohta kesken, niin voisin vaan sanoa ihan lyhyesti jotain niin kuin uusista toimintamalleista tai uusista asumismuodoista. Tämän yhden selvityksen mukaan, niin jos huomioidaan Kelan kustannuksia asumispalveluyksiköissä ja näin, niin huomataan, että se tehostettu palveluasuminen ei ole enää niin paljon halvempi kuin se pitkäaikaishoiva. Ja on kuviteltu, että se on joku 20% halvempi, mutta oikeasti se näyttää olevan vain joku 9% halvempi vaihtoehto. Ja silloin tietenkin herää se kysymys, että koska ympärivuorokautista apua tullaan aina tarvitsemaan, niin miten tätä voitaisiin sitten niin kuin järjestää? Mitä muita keinoja on? Ihan Vantaalle tehtiin sellainen selvitys, haluaisivat niin kuin kokeilla tämmöistä niin sanottu, tämä nyt vähän työnimellä kotihoiva, mutta ikään kuin kotihoidon ja tehostetun palveluasumisen niin kuin välimallia. Ja siinä tehtiin semmoinen tarkastelu, että ketkä esimerkiksi palveluasumisen, tavallisen palveluasumisen ja erityisesti tehostetun palveluasumisen asiakkaista olisi semmoisia, ketä voitaisiin hoitaa tämmöisellä uuden tyyppisellä mallilla, jossa asutaan samassa yksikössä, on tämmöinen yhteisöllinen niin kuin asuminen, mutta kotihoito tuottaa ne palvelut. Koska siinä on kuitenkin, jos miettii kustannusnäkökulmaa, niin se merkittävin syy, minkä takia tehostettu palveluasuminen on niin kallis, on se, että se on se kiinteä mitoitus. Ja se kiinteä mitoitus tarkoittaa samalla se, että se resurssi ei jousta sen niin kuin asiakastarpeen niin kuin muuttuessa. Ja se tarkoittaa, että joskus se voi olla liian vähän, mutta sitten välillä se voi olla, että se on niin kuin liikaa, ja jos se on liikaa, niin se tarkoittaa usein sitä, että ruvetaan myös ylihoitamaan. Ja sekään ei ole niin kuin se tarkoitus. Pitäisi löytää se oikea tasapaino. Ja ihan tuommoinen niin kuin karkea esimerkkinä näkee tässä, että jos tehostetun palveluasumisen vuorokaushinta on niin kuin yli 100 euroa, niin tämmöisen tyyppisellä mallilla niin voitaisiin päästä suurin piirtein samaan, ja se kustannus olisi suurin piirtein puolet siitä. Eli kun tiedetään, että kuinka merkittävä tämä tehostetun palveluasumisen kustannus on, me ei päästä sen tyyppisestä ympärivuorokautisesta tuosta koskaan eroon. Täytyisi miettiä, että mitkä on ne muut keinot, millä me voitaisiin saavuttaa samantasoista hoitoa. Ja jos mä siirryn yhteenvetoon, niin pari asiaa, mitä toivon muistatte. Eli ensinnäkin niin tämä keskitty neuvonta- ja palveluohjaus, josta Ismo kertoo enemmän myöhemmin. Eli hyvin harva asiakas kerryttää valtaosa meidän kustannuksesta.
tällä kalliimmalla asiakasryhmällä on niin kuin, käyttää keskimäärin 5 eri palvelumuotoa. Se vaatii äärimmäisen hyvää koordinaatiota sitten eri palveluiden välillä. Toinen asia on se, että meidän pitää pystyä tunnistamaan ne asiakkaat, joihin panostaminen kannattaa. Puhutaanko sitten ennaltaehkäisevistä palveluista tai kuntoutuspalveluista. Ja se viimeinen asia, mitä haluan tuoda esille, on tämä arkivaikuttavuuden mittaaminen. Meidän on pakko keksiä joku tapa päästä paremmalle tasolle sen mittaamisessa. Muuten, niin mitä ikinä me tehdään, ja varsinkin siinä niin kuin palvelutuotannon johtamisessa, niin se kustannusnäkökulma ylikorostuu, ja se saattaa käydä hyvin kalliiksi joku päivä. Kiitos.